3, 2, 1. Aja. Vasen 4, 70. Oikein 2, pitkä, 70. Oikein 3, kirraa, leikkaa, 60. Lyhyt vasen 2, älä, ja oikein 2, pitkä, kirraa, sumppu, 100. Vasen 2, älä, ja oikein 2, älä, kirraa. Yli. Ja. Yli, vasen 4, 70. Nyppy, vasen 3, pitkä, 70. Oikein 2, leikkaa, ja. Vasen 5. Huomio, nyppy sido, 180. Oikein 3, älä alussa, ja. Vasen 3, 120. Oikein 2, älä, 160. Vasen 90, 80. Vasen 4, kirraa. Hyppy sido, vasen 4, 300. Oikein 2, kirraa. Heti, vasen 2, 200. Oikein 90, pitkä, pyöreä, kirraa. Ja. Vasen 3, 100. Vasen 5, 140. Vasen 4, 50. Vasen 3, 70. Suoraksi. Oikein 90, ja. Vasen hidas. Jatkuu yli. Risteys vasen 2, huomio, huomio. Vasen 2, pitkä. Oikein 2, yli. Ja. Oikein 3, 70. Nyppy, vasen 2, leikkaa, 80. Yli, oikein 2, kirraa, älä, 80. Nyppy, vasen 2, pitkä, kirraa. Ja. Oikein 90, 120. Vasen 4, kirraa, huomio, silta, ja. Vasen 5, 80. Vasen 4, pitkä, kirraa 2, 70. Oikein 90, 120. Vasen 3, 80. Oikein 2, yli, ja vasen 3, 80. Oikein 2, yli, ja vasen